joku ristivälinen naisystävä? Ai jaa, joo. No tuttuja kyllä on. Matkan takana. Ei ole matkan takana, ihan tässä samassa kaupungissa, mutta ihan näin tuttuja naisia. Että asu yhdessä. Niin siis, joo, kyllä, me asutaan kahdessa eri asunnossa avoakaan kanssa. Mitäs semmonen, kun työnäkymät, mitenkäs tämmöiset näyttäisikö siellä mitään? Niin. Työnäkymät näyttäisikö, että olisiko työtä löytymässä? No mitä mä niinku tunnistan sun äänenpäättöstä, niin sulla on vähän semmoinen vaihteleva sun työ. No se on kyllä totta, vaihtelevaa hiljasta on. Joo, kyllä. Joo. Olet hyvin semmoinen, sen tyyppinen ihminen, että on tähän naisiin menevä. Ai jaa, no niinhän se miehen pitää ollakin. Meiltähän loppuu muuten ihmiset tästä maasta, jos ei tämmöistä olisi. Onko sulla poika lapsi? Tuohan olisi hyvä bisnes tuommoinen ennustaminen, jos asiakkaita vaan löytyisi. Asuin tämän entisen akan aikana, niin tämän akan luona, ja siinä puolen kilometrin päässä oli sitten teurastuma, mihinkä pääsin töihin. Ja siinä oli koeaika siinä työsopimuksessa, eli 3 kuukauden aikana pystyttiin ottamaan ilman irtisanomisaikaa pois. Ja kyllä minä ihan tykkäsin sitä jopista, että pärjäsin työkaveritten kanssa ja olisi ollut sillä pidempäänkin, mutta kun kuukauden kerkisi olla ja kuulivat, että on ollut lennossa, niin antavat heti lopputili. Luo meren ja hiekan, alle lokkien viitan. Sun ajatuksissani tien ja toivon yhtä suuden. Tähän kirkkoon isävainaa tuli kanttoriksi 57. Äiti oli kirkkokuorossa ja siitä se läksi. Minun lisäksi 7 siskua. Niillä on nyt kohta 26 lasta yhteensä. Tässä me asuttiin ennen. Siinä on kaikki rakennukset ihan paikallaan, mutta isävainaa mansikkamaat ja perunapellot on lähtenyt. Jaha, tässä on tämmönen informaatiotaulu tästä Hankamäestä. Hankaslomen kunta on laittanut. Mitäs tässä kerrotaan? Dieser Aussichtspunkt auf dem Berg Hankamäki befindet sich 183 Uber alles Hitler Pum Pum Göring Hering Himmler Lappi Sytkäri Arbeck Magtrei. Mä en kyllä ymmärrä tätä, mä sen verran saksaa ymmärrä, että Arbeck Magtrei työ tekee vapaaksi. Joo. Aika hiljaiselta näyttää kylä tästä venkkelistä katsottu. Kirkon kyläkin. Joo. Tämmöstä täällä on. Tuosta sitä on pienenä laskettu suksilla ja mäkkiä. Joskus on katkenutkin sukset tässä rinteessä. Isävainaan kanssa jonkun verran oli ongelmia. Hän oli hyvin äkkipikainen ja väkivaltainenkin ala-asteella, niin isävainaa pyysi opettajaa, että jos on mitään huomaattomista minun koulunkäynnissä, niin soittelee aina ja sanoo. Sitten isävainaa otti tämän linjan, että aina kun pikkasenkin sanoo, ja mitä isoa ei koskaan ollutkaan, joka kerta hän antoi kunnolla selkä. Ja näin kun on näin pitkälle päässyt ja näistä on aikaa, niin se enemmän huvittaa ja naurattaa sen aikana. Joo, siihen on näköjään laitettu tämä veteraanimerkki. Hän oli syöpää. Maksassa oli kasvaa, mikä tappoi ruokatorve ympäriltä, ensin leikattiin pois. Maha oli vääntänyt pidempään. Lääkäri oli sanonut, että se on ressi, että ottaa rauhallisen. Sitten kun todettiin, niin se oli liian myöhäistä. Kirkkokuoro oli ja hyvät syömiset seurakuntatalolla. Ja olipähän sukulaiset suurin piirtein koolla kerralla. Mitä ei ole nähnyt sen päivän jälkeen useampia sukulaisia. Mutta semmoista elämä on.
tyhjää nyt allakassa. Katsotaanpas, onko täällä näitä tarjoulutilaisuuksia. Lutakon sataman suunnitelman luonnoksen yleisötilaisuus, se on 6. päivä. Se on kaupungin kirjastolla 6. päivä 17-19. Lutakon suunnittelu. Kirjasto. Lutakko. Onko sillä tarjoulu? Jaa, ei tässä sanota. Onko tarjoulu, mutta se on oltava. Se on oltava, tai minä kirjoitan keskisuomalaiseen valituksen. Tien kaupungille aloitteen kaupungin verkkosivujen kautta, että kaupungin tilaisuuksissa tarjotaan aina yleisölle ainakin pullakahvit, mielellään viinerin kanssa ja varsinkin jos on työttömiä paikalla yleisössä. Parhaimmillaan on saanut monet kynät, jääraapat, tölkiaukasijat ja sitten esimerkiksi yksistä iltamista Laivuoren hotellista sai Olvi uutuustuotetta kivennäisvettä 2 litran pullon kassin mukaan jokainen. Tämän verran on tullut tätä kynäpuolta, kun on käynyt tuolla erilaisissa tilaisuuksissa, niin tässä on esimerkiksi hauska tämmöinen, tämä oli varmaan demareiden vaalikynä tämä, kun eikö tää, eikö tää oli ihan tämmönen yhteinen, tässä tällä kehotettiin äänestämään, niin täältä tulee tämmönen systeemi. Mitäs tässä sanoo? Eduskuntavaalit 18.3.2007. Tältä kynästä tulee tämmönen. Se saattaa olla sitä haastetta tuomassa vaikka. Tästä pitäisi melkein lähteä. Lähdetään jonnekin muualle tästä. Joo, kyllä meidän pitäisi varmaan tästä häipästä, kun ne voi tulla tuomaan sitä maksamismääräysvaatimushaastetta ja minä en semmoista tarvii, minä en sitä mitään hyötyväni. Jos minä menen jo tuonne alas, niin minä näen siitä, että jos tulee ylimääräisiä autoja pihaan, niin minä onkohan mulla tässä hattu ja hanskat? Luukaa työstä. Joo, siellä taitaisi olla kirkkokahvi valmiina pöydässä. Ja uskovaisia naisia. Jos käy sitten kun on enemmän porukkaa, niin jos käy sitten vaikka menee Täällä ei ole nyt kyllä oikein juttu kaverilta. Täällä on niin paljon eri ikäluokkaa tämä väki. Eikä ole pahemmin tuttuja vielä näkyvissä. Tää on vähän tuskallista tää kasvispizza, että saa syötyä. Tavallinen pizza oli niin paljon parempaa. Ottavina tavallista, mutta olikin tää kasvispizza.